Elokuussa 2023 oli vuorossa järvi, josta olimme puhuneet vuosikausia, mutta paikan päälle emme olleet ehtineet. Nyt oli siis oikea hetki tutustua lähellä Joensuuta olevaan Höytiäiseen, vesistöön, mikä on kooltaan mukavan hallittavissa ja missä, ainakin puheiden mukaan, pitäisi olla tarjolla kuhaa ja mahdollisesti taimentakin. Otimme puolilta päivin vastaan mökin, mikä oli hienolla paikalla ja sisälsi kaikki mukavuudet. Veneen sai laskettua mökin rannasta ja iltapäivällä suuntasimme lyhyelle tutustumisuistelulle lähivesille. Vaikka oli jo elokuun puoliväli, niin sääennuste lupaili hienoja kelejä lähipäiville. Tervetuloa mukaan Höytiäisen kuhareissulle. Ne oli kyllä nappiperuts. Eikä meillä tuolla joku pieni tuolla pinnassa pyöri. On joo. Ensimmäinen kala. Hyvä. No niin, kalaruoka on. Ei tarvi he huomenna syödä tuota makkaraa saaressa. Ei tarvi. No, ei kun sun. Joo. Merkkaa. Siellä ainakin kala iski tuonne. Oikein kuhamainen imas. Ihan kunnon kuhamainen. Se ei tykännyt. Pohjasta seuraa. Tuo lähtee noin. Hei. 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 Melkein laija yli. Suuri mitä meillä on tässä. No ei muuta kuin vedät vaan. Noin ja siitä. Noin. Sunnuntai-aamu valkeni aurinkoisena, mutta järven päällä oli sankka sumupilvi. Ajomatkan alku olikin varsin mielenkiintoinen, kun näkyvyys oli juuri sillä rajalla, uskaltaako siirtymänopeudella yleensä ajaa. Keli kuitenkin selkeni nopeasti isompien selkien pohjoisosiin päästyämme. Ja siitä alkoikin varsinainen kuhanuistelupäivä kirkkaassa auringonpaisteessa ja noin 21 asteen lämmössä. Ensimmäinen kuha saatiin 15 minuutin kuluessa ja sen jälkeen kuhia nousikin veneeseen tasaiseen tahtiin kaikkien 6 uistelutunnin ajan. Tällaisella kuhajärvellä emme vielä ennen olleet päässeet kalastamaan ja pääosa kuhista oli myös mitallisia kaloja. Minä olin jo kuhapari. Se erotti nättiisti itsestä. Eli Lohiluoto on nyt tuossa. Eli me tullaan täältä. Munatsku on tuo. Niin. Eli me ollaan sieltä täältä. Tullut. Joo, kyllä. Kilo. Kauheita tämä kalastus täällä Höytiäisiin. Tämä on tämmöistä. Lounaaksi oli tarkoitus rantautua Munatsun kalasaunalle, mutta ranta oli viikonlopun jäljiltä täynnä veneitä ja telttoja.
Tästä syystä ajelimme hiukan eteenpäin ja rantauduimme Jeren kalasaunalle. Täällä rannassa oli vain yksi vene ja paikalla kaksi perhettä viikonlopun telttaretkellä. Heillä oli tavaraa mukana todella paljon, mutta kaikki oli hienossa järjestyksessä ja mahduimme mukavasti tekemään lounasta. Lounaaksi valmistui kuhafileet kantarellikastikkeella ja vihanneksi. Joo, no se katsotaan, se ei ihan. Kaikilla kalasaunoilla ei ole saunaa, mutta Jereltä tällainen löytyy. Tosin puut pitää jokaisen tuoda itse mukana. Onko meillä ruokailuväline? Totta kai meillä on. Sitä mitä meillä ei ole, niin sitä ei ihminen tarvi. Iltapäivällä kuha tuli tasaiseen tahtiin ja ohessa pieni otos loppupäivän tapahtumista. Hallitusti, niin ei kamera mene. Hyvän kokoinen. Se on. Normikoko, se on se mittakuha täällä näköjään aika normi. Tämä se narahti. Olit ihan oikeassa. Päivän mittaan sumppu oli täyttynyt kuhista, joten rannassa odotti noin tunnin talkoot, joiden aikana kuhat käsiteltiin ensin fileiksi ja seuraavassa vaiheessa laitettiin vakuumipusseihin ja heti pakkaseen. Edellisen päivän testireissu mukaan lukien molemmille pakastimeen tuli 7 kuhaa fileinä ja ainakin allekirjoittaneilla kaikki fileet oli syöty ennen joulupukin tuloa. Jos olet videota tänne saakka jaksanut katsoa, niin nappaappa peukkua pystyyn ja kommentoi samalla, oletko itse ajatellut joskus höytiäisille lähteväsi ja kannustaako edellä näkemäsi toteuttamaan suunnitelmat tulevaisuudessa. Järvellä säännöllisesti kalastavat voisivat kommentoida, onko tällainen kuhansyönti normaalia höytiäisellä. Maanantaina keli jatkui samanlaisena, eli aurinkoista ja reilut 20 astetta lämmintä. Sunnuntaina oli saatu tarpeeksi kuhaa, joten päätimme loppuajan keskittyä taimenen kalastukseen ja käyttää ainoastaan takilavapoja. Pyrimme siis välttämään kuhia, sillä katsoimme niitä saaduna tarpeeksi kotiin viemiseksi ja ruokakalatkin oli jääkaapissa iltaa varten valmiina. Kuinka siinä sitten kävi? Takiloiden taimen vieheisiin iski tasaisin väliajojen kuhia, joita sitten vapauteltiin takaisin kasvamaan. No tämä lasketaan täältä. Voihan me niitä muutamia ostaa, jos niitä nyt tulee tälleen. Mikä takia? Onko peto kiinni? Takko tuolla. Sehän on taas mitallinen kuha. Mitäs myö tehdään?
Kuhaa on ylemmäärin. Tämä pannaan takaisin höyttiäissä. No. Lounaaksi rantauduttiin Munatsun kalasaunalle, sillä viikonloppu oli ohi ja ranta tyhjä veneistä. Ruoan kanssa ei paljoa hienosteltu, sillä illaksi mökille oli tulossa vieraita ja pääruoka nautittaisiin silloin. Siispä pannulle laitettiin paketista broilerisuikaleita ja pussista vihanneksia. Paikka oli kyllä niin hieno, että siellä kelpasi nauttia hieman tasapaksummastakin ruoasta. Munatsu on muuten kalasauna, missä näkyy olevan myös puita varattuna retkeilijöiden käyttöön. Munaskun kala saa. Nyt ei ole liikaa, mutta hyvin pääsi perille. Päivällä keli jatkui hienona ja kalaakin tuli vanhaan malliin tasaisen varmasti. Lämmöt alkoivat olla niin kovat, että veneen katos piti nostaa paikoille. Illaksi tytär tuli kyläilemään puolisonsa kanssa. Ruuaksi tarjosimme teriyakikuhaa, kanttarelli ja suppilovahvero kastikkeella sekä uunivihanneksia. Illan kruunasi sauna ja palju. Me tarvitaan molempien päätös. Minä laitan sinne autoon. Olet todennut hyvä. Joo. Onko me saanut sinne aina perreissä? Sellainen akku jossain? 3% tuulattu, kun äijä takaisin salamaan, niin sitten se on 100% se akku. Siis mitä ihmettä? Iskällä käy jossain akku ja siellä Oulille sen. Se on vanhan akun tila. Joo, se on itse vaan vanha hajo. On täällä kyllä noilla kuhilla syövistäkin, kun katsoo niitä varvia, että on siellä sitä syöttikalaa. Juu, pakkohan sitä olla. Eihän sekä, jos tää olisi niinku hyvin karujärvi, niin
Eihän täällä olisi niitä. Ja mitä siinä luiksaa sieltä, siinä, kun oli ne Höytiäisen kalasaunat, niin tuota se taulu. Niin silloin kun se 859, niin tämä vesi laski, niin tuota, sen jälkeenhän nuo saaret syntyi sinne. Tiistai oli viimeinen kalastuspäivä ja keli jatkui hienona. Lämpöä reilut 20 astetta ja kevyitä koillistuulia. Käytössä oli edelleen vain 4 takilavapaa ja kalan saantikin jatkui entisellään, eli kuhia iski tasaisesti. Tämä siitäkin huolimatta, että uistelimme vain syvänteiden päällä ja vieheet oli suunnattu taimenelle. Ohessa muutama esimerkki tapahtuma aamupäivältä. Olimme uistelleet keskellä Suuriselän syvänteitä olevan Lohiluodon ohi useamman kerran. Ja nyt päätimme tutustua luotoon lounaan merkeissä. Valinta osoittautui oikeaksi, sillä paikka soveltui mainiosti tauonpitoon ja ruokailuun. Tulo matalan veden aikaan tosi haastavaa. Tuo lakuuni tuossa oli 80 senttiä vettä. Vaikka vesi on nyt korkealla. Eli tosi varovasti pitää tulla matalan veden aikaan, mutta itse lahti on tässä metri vielä veneen perään alla vettä. Tulla kuin herkullista. Tämä ainakin on riittävästi kastiksi. Maustepussi oli jossain tässä ihan lähellä. Aha, joo, tuossa. Tuolla on ja tuota jotain pikkuja. Juuri näin. Eikö muuta tarvitse. Ja sitten palautetaan vähän kerran. Kolme päivää, tai nyt on kolmas päivä. Mitenköhän tätä nyt summaisi? Kuha on ihan hullu. No kuha tuli enemmän kuin tarpeeksi, joka oli poikkeuksellista. Niin, että tänne kun tulee, niin jos se syönti on tuommoista, niin kuin päivässä saa sen, mitä kaksi ihmistä tarvitsee. Sen jälkeen voi kokeilla taimenta tai käydä heittelemässä tai nauttia muuten vaan luonnosta. Mutta tämä nyt, jos lähdet sit sitä taimenta tuolta, ajattelet, että se nyt ei ole syvän päällä ollut. Tai jos on, niin se nyt ei ole syönyt, mutta lähtisit tuolta matalammasta, niin varmasti kuhaa tulisi ja auttaa. Se on... Niin ja täällä on kuitenkin järvilokki. Niin ja sitäkin pitäisi olla. Et ei ole edes niitä hajaiskuja tullut, ei. Että niin tuota... Nyt. Aika mielenkiintoista. Nyt mukava järvi. Tietysti keli tuli ihan sikaa. Joo, se teki siitä kyllä vielä bonuksen, mutta tykkään kyllä järvestä nyt vielä enemmän. Pieni kokemus oli, mutta on positiivinen järvi. Maittavan lounaan jälkeen uistelimme vielä muutaman tunnin kohti mökkiä ja kalansaanti oli järvelle tavanomaista. Eli kuha tuli tasaisesti ja haukia sekä ahvenia satunnaisesti. Yhteenvetona voisi sanoa, että jos joskus olet miettinyt Höytiäiselle lähtöä, niin jätä miettimiset vähemmälle ja toteuta matka vaikka jo ensi kesänä. Järven rannoilta löytyy muutamia hyviä majoitusvaihtoehtoja ja kalasaunojen ansiosta järvellä pärjää muutamia päiviä hyvin ilman vuokramajoitustakin.
Ruokakalan saantikin näyttäisi olevan niin varmaa kuin se yleensä kalastaessa vaan voi olla. Videon kuvauskentässä on lisätietoa kalasaunoista.